täällä ja tähän kesän kynnykselle 400 tulee Bounty kautta Vagir-sarjassa täyteen, kun Bountyin #25 vastaan asettuu Junetsi. Saattaapi olla tuttu tietyille katsojille täältä näin. Tiedän, että peli on pelattu vaikka milloin, mutta silti mä tiedän oikealla lailla, että milloin tää tulee ulos, jotenka voin siis sanoa tuon äskeisen siis. Jotenka tieto ei minusta kertoo jo aika paljon tästä kaiken kaikkiaan. Mun ei tarvi katsoa näitä näitä joukkueita sun muita, koska ne löytyy itse asiassa muuta jo täältä kaverilistoilta. Mä en oikein tiedä, että aikamoinen tuuri kerta kaikkiaan. Elikkä tossa näkyy, että pelejä on aika paljon alla, mutta keskeytysprosentti on aika brutaali tässä vaiheessa. On varmasti netin kanssa ongelmia ja mulla on ollut tänään myös netin kanssa ongelmia, niin toivottavasti ei tule lumirae-peliä. 45 kertaa ykköstivarin mestarin voittoja. Mä luulen, että noissa keskeytysprosenteissa tossa on nyt jotain hämärää, niin mä voin vähentää ne pois, jotenka siitä ollen tulee arvioitu ykköstivarin voittoprosentti 84. Elikkä niinpä niin, se on aika törkeä. Invaan myös ryhmään. Moro moro. Nyt mä oon tässä katsomassa sun jengiä ekaa kertaa. Sitä ennen vois näistä statseista kysyä, että mikäs ihme tää 10 keskeytysprosentti oikein on täällä? Miten sä selittelisit sitä? Mä en tiedä, kuule, mulla tuli yhdessä vaan semmonen, että niinku, no kuittain vaan peleistä just joku 2-1, niin ei jaksanut pelata. Ai jaa, se johtui siitä. Joo, mä en tiedä, aika. Aika niin. Miksei. Solidit näyttää. Niin mitä? Niin, lätkin ne boosteja sinne. Elikkä tämmösiä jätkii täällä. Aika peruskorttiosastoa. Onks sä pelannut joskus paremmillakin? Ehkä. Joo, siis mulla oli yhdessä vaiheessa jotain movia aikelia ja dusenta. Näin mä sitä avasin olla 900 kolla pakkoja. Sitten kun sä tuut arvoin, mutta yleensä sun kommenteissa niin se on oikein kunnon asiaa, niin kun, niissä on sisältöä, se on hienoa. Niin sitten sinne tulee tämä eräs veli, joka tulee aina kommentoimaan sinne joku ihmeen hymynaama, niin onko se joku juttu teidän välillä tässä vai? Ettekö te pelaa samassa EAS-välingissä tai jotain? Pelataan joo, puhutaan ryhmissä monesti ja tälleen, niin meillä nyt on jotain tämmösiä random juttuja. Joo, vähän ajattelinkin näin, että tulee tämä veli sinne katsomaan sun kommentteja, niin hän löytää siitä jotain merkityksiä, mitä muut eivät ehkä löytäisi, niin joo, ymmärrän kyllä, toi on kyllä hyvin tuttua. Mutta mites tässä sit siirryttäessä tähän peliin, että mitkä on sun odotukset sinä 45 kertaan ja ykkösdivarin mestari? No mä en yritä, mutta mä mietinkin tähän valmiiksi, että mä sanon, että tää nyt on yksi huttipeli vaan niinku varmaan kaikki tietääkin, niin hutti on tämmöstä vähän pomppimista. Joo, se on kyllä. Et sitonut eka aloitus, tää on kyllä ihan uutta. Kyllä tää hyvin tutuu olotilta vaikuttaa tää sun pelityyli ainakin. Jotenkin vaan. Pitää masonia katella tässä pelissä. Sitten näitä avauksia myöskin. Ha? Ei. Joku lehto. Karts. Kärppä. Siihen mä nyt oon luottanut. Nonni. Kyllä meni helposti syötöt läpi siellä ja sitten tulee. Kyllä nyt joku sun jätkä oikein kärkky siellä. Niin joo, mä unohdin nää väärät paidat tähän matsiin. Aika brutal. Täällä jotain vankkuu. Mä katoinkin vähän, että laakkuu eri paidat sinne. Joo, me jäi tosta edellisestä teambuildista. Mä oon jo laskenut nää kaikki päivät. Mä oon kyllä niin nautin tosta masonista, kun se vaan ottaa ne snipit niin hyvin aina. Sit se ei mitään muuta kyllä ota kuin niitä snipeja, mutta pari vastaan, mitä mä oon pelannut, jolla on ollut Mason, niin mä en sanonut mitenkään maalia tehtyä, mutta oi, kala! Sitten taas, joo, ristolainen vs. Torton, ei mihinkään. Ja toinen, oho! Mihin oho. No, menee taas tämmöset miekkataisteluks tää. Oi, tuutko maali? Tulit maali. Okei, siehän, mitäs teet? Mä menee keskittyminen ihan muualle kuin ryhmässä, saatana. Se on. Tuutko taas maali? Ei tarvinnut. No sitten puolin toisin vuoroin vieressä. Jaa. Okei, pääsit siihen ja sitten näin. Niin vittu. Oi! Lisää!
Joo. Joo, lähellä, mutta kun ei. Nyt on kyllä jäähyjä. Pitäis kyllä rankasta näistä, mutta kun ei. Siinä laatupaikkoja tässä, mutta... Joo, pitäis ite yrittää keskittyä tähän. Kun ei onnistu. One timeri. Ohi 99 laukauksella. Ui ohjauksella! Sanoisin, että PM. No ei, ohjaukset on jotain semmosia, mutta kun siis... Niitä ei voi niinku tiedostaa, että ne menee sisään. Kun ne vaan niinku on silleen niin. Ja sitten vaan osuu niihin. Kyllä siis jos itelle ei, tehtäis... Ei niin... oikeastaan ite voi tehäkään mitään. Niin. Jos itelle tehtäis, ne on aina niitä ärsyttävimpiä kaikista, koska siis... Tietää, että se vastustajakin niin vaan, että no tietysti se nyt vaan käytti sitä taktiikkaa tossa, mutta ei se ollut varma yhtään, että oliko heitto. Sulla on kyllä aika fyysistä peliä taas täällä, mutta siellä on semmonen, että se aggressiivisuus, kato, niin sehän on joskus semmonen negatiivinen tekijä, voi olla. Menee snipit ohi nyt tässä. Ja näin. Lisää syöttöpaikkoja, hakee sieltä. Ei mee. Ihan kun mä olisin osunut siihen. Nyt on kyllä painetta. Onks tää sitä kuuluisaa avauspelaamista nyt sitten? Sieltä en tiedä tulee. Yhtään mitä tää on tällä ja lopulta hetkellä. Kiekon karvaus, vääränkätinen äijä siinä keskellä. Pääsit lopulta sieltä. Rebound taktiikka. Toi on kyllä opittu joltain muulta tunnusta. Oliskohan vaikka. Nimeätkö kyseisen henkilön kenties? No, olisiko se tää velipoika? Oi, ja sieltä rebound taktiikalla. No ei ollut. Mä kotiin snaipata, mutta ei mennyt. Mitä täällä tapahtuu tällä hetkellä? Oho! Mitä? No onni. Joo. Näinhän se sitten taas. Ja siitä ottaa. Ai vika minuutti täältä näin. Onks tässä kolmannesta erästä muodostus ratkaisuerä? Eikö voinut ratketa vähän aikaisemmin? Niinku please tyyli. Oho! Aloituksesta rystyveivillä. Tu maali. Tolppa. Olis ollut kyllä pukkarimaali. Oikeesti johtoasemasta. Kyllä nyt on taas mennyt siihen pään sekoittamiseen tää peli. Laukaukset 23-16. Hullu ja silti sulla on melkein tuplaten hyökkäys oli aika. Kenelläs nyt pysyy sitten kiekko? Nääs sillä. Hehe. Se on nääs se nääs. Joo. Noni, ei mennyt. Ja kääntyilee. Oi, kato mikä hanska. On se hullu. Nyt taas sitomalla. Kyllä, nyt on pakko mennä. Ei. Ja sitten... Tuosta taas Nitsuskin 99 laukauksella ohitte. Sitten pomppii. No niin. Se on se kympin tota noin niin keskeytysprosentti. Näin, mutta tähän on ratkaisu. Tämähän olikin mielenkiintoinen homma. Juu, on näitä noille muillekin sattunut aikaisemmin. Olen niin sanotusti kuullut sellaisesta, että kyllä tämä loppujen lopuksi on aika tavallista tässä pelissä. Kuten tuossa nyt vähän selviteltiin, niin tehdään tämmönen erikoisjärjestely ihan sen takia, ettei video venyisi liian pitkäksi ensinnäkin. Ja sitten vielä sitä, että tähän saataisiin jotenkin niinku olevinaan legitti loppu, koska emme nyt parempaa oikein keksi tähän. Etkä säkään varmaan, että pilataan se sitten ikään kuin kolmantena eräänä, koska miksei tosi hullu tämmönen yksi jääkiekkoottelu, koska EA. Niin nyt tää on niinku yhtään taas sama ollenkaan tavallaan. Ei niin, koska tässä on niinku, jos semmoista momentumia on olemassa, niin se on niinku nollattu periaatteessa. Ja sitten tästä näin. Niin, että tää kusaa siinä. Koska kun puhutaan, no nyt sä pääset läpi sieltä. Mä oon täällä. Oi! Alkaa niinku heti alusta. Siis mikä tää nyt tunnit niinku on? Kyllä tää peli tunnistaa sen tilanteen, että missä se on täällä. En tiedä, tää nyt vähän kusaus tänne vaan saada, kun peli pelaa niinku loppuun asti. Että... Mm. No, ei jaa. Ei alle, kiitokset. Hauskaa. Ja nyt ei. Ei mennyt siitä. Väärällä jätkällä meni syöttö. Missä mun syöttö on avuttu? Mason lähtee heti niinku pelin alusta. Taas tökki. Lakasko sulla ihan hirveesti tossa? Silleen niinku, että...
Ei tossa maalihetkellä, mutta sitä ennen kyllä. Tää se on ulos alueelta, yhtä kuin onnistunut avaus. Mut sit on, nyt mä pelasin kyllä huonosti ton, mutta eipäs mennykään. Voidaan pelaa loppuun, jos haluat silleen, että mä en nauhoita sitä. Jos haluat. Silleen, jos väliin. No en mä nyt tiedä antaa olla. Että nyt on niin paljon väliä. Voin mä sen nauhoittaakin huvikseen. Mitä? Tuo muutenkin jotenkin niinku ihan sekavalla on tällä hetkellä tämän. No on tää vähän. Niin, ehkä sitten joskus seuroissa on RS. Niin tai jo, niitä tulee, koska mä en tota oo enää 17 tekemästä tätä sarjaa. Niin sitä mä just ajattelin, että ehkä just. Niin. Ei vaan. Niin paljon tää nyt päättyi sitten. 6-4. Mä voin nyt tästä vaikka kuittaa sitä. Aha. Vai tota, pelataanko me niinku tää ottelu vai miten sä ajattelit? Pelataan. Miksei? Miksei pelata? Mä ajattelin, ei kun ajattelin sitä eka erää, että pelataan sitä eka erää vaan siihen. Niinhän sä ajattelit. Ruotsilta tulee myös Forsberg. Näslund. Joo. Alfredsson. Mä oon suunnitellut silleen, että niinku 9 hyökkääjää, 4 pakkia ja 1 maalivahti. Kyllä se loput menee niinku tarpeeksi vaan. Jukstad sun ainoa erikoiskorttiversio. Mitäs kummaa? Miks sä säilyit sen, mut et muita? En mä tiedä, siis mä ostin ton Jukstadin movin tuolta marketissa sen jälkeen, kun mä olin ne pakatavallu sillä 9.3. Näytti ihan biisiltä, niin. Mä vasta myin sen, kun se päivitty. Hashtag profit. On tullut noista muistakin moveista aika hashtag profittia tässä. Sun veto on liian tarkka. Siksi ei mee. Sekin voi olla mahdollista. Tuutko maaliin? Katsotaan. Oho, en tullutkaan. Taas tulppa. Se oli oikein niinku brutaali, miten hyvin pystyy aina huomaa. Aina snaippaa. Toi oli kääntölämäriksi. Toi on pitänyt mennä 5 metriä johdolla play. Mä en oo itse asiassa seurannut noita mitä. Tai no en niinku hirveesti perehtynyt noihin legendoihin silleen. Tiedän ihan nää linjoita bossita. Sit mulla on jossain Suomi legenda videossa jotain. Höhö, Antti Aalto. 80. Tuli mieleen vielä sitä Q&A-videosta, kun mä kysyin sinne just niitä sua NR, että monta NR sä niinku omisit tälleen. Niin. Mistä asti sä niitä omisit? 2002, mutta mä ostin ne kaikki tyyli jostain GameStopista käytettynä. Et mulla oli eka NR oli vasta 09 niin tietysti. Joo, arvaan mun eka NR. Joku. Ois, no nyt tää on joku tosi vanha tai tosi uusi. Sanotaan joku NHL 12 tai NHL 05. NHL 15 oli eka, minkä mä omistin itse. Omistit itse, mutta olet pelannut aikaisemmin kuitenkin. No, sille satunnaisesti niinku ihan välillä jotain 13. Joskus kävin tutuilla, mutta. Niin, tilasin sitten tämän Blake 4 tuon 15 samalla. Olet pelannut aika monta peliä, että sä oot kuitenkin niinku kehittynyt aika suhteellisen nopeasti, vois sanoa. Siinä varmasti jotain. Hieno maali. Oli. Että ne oli syöttö itselle. Itsekäs paski on. Joo. Kerrotetaan vähän niitä laukauksia maailmasta. Ne on ne tärkeimmät statsit. Ja taklaukset. Niin. Ei maaleja tee mitään. Ihan turhia. Mitä mieltä sä oot näistä mun teorioista? No tota, pakko sanoa, että kyllä mä katson noin Team of the Week-videot yleensä niinku ihan kokonaan tälleen, mutta. Mutta? Mutta tota, en mä niissä, no kuntoihin, mitä mä ite rakennan tiimiin, niin kuntoihin mä vaan ite kiinnitän huomiota tai niitä. En tiedä sitten, pitääkö se paikkaansa, kun se on jotain merkitystä, mutta. No tota, mä oon itse asiassa tehnyt testin tästä. Ja se on silleen, että jos kunnot boostaa, esimerkiksi mä oon pelannut Neuvostoliiton maajoukkueella, meillä on kaikilla niinku 90 plus kunnot, vaikka kruutta oli vai 88. Joo, mulla itse asiassa oli tuossa yhdessä vaiheessa, kun mä en noita kuntoja niinku yhtään miettinyt tai kattonut, niin mulla on jotain seguinia, hallia ja näitä samassa ketjussa, niin jotain tämmösiä ihan random, niin
se ei niinku toiminut yhtään, vedot meni ihan minne sattuu ja kysyin Aarollekin monen kertaan, että mikä että se niinku on. Että... Niin se tekee just sen niinku ketjujen välisen kemian, mikä tuntuu just sen. Niin se siinä sitten oli. Mm. Se oli ihan järkevää avaa 900, kun oli pakko, ja sieltä tuli yksi Toty Larsson, jolla ei ollut mitään merkitystä. Paketit ei kannata. Itse asiassa mä kokeilin sitä Larssonia yhden pelin ja hattutempu sillä, mutta en mä sitten. Mä myin sen, kun avasin pakkoja niilläkin rahoilla. Päästäis pois. Yksi kuranen huttipeli, ei se niinku... Nee. En tiedä. Tässä oli se koko peli sitten. Juhuu. Mä lähden siihen peliinkin silleen, että mä en niinku edes koita hakea mitään voittoa tai mitään, vaan... Niinku lähtee koittaa semmosia taklausennätyksiä. Joo. Jos laskettais toi edellinen peli, niin tää ois niinku tasan ollut. En nyt tiedä, miten tää nyt meni. Mulla on oikeestaan ihan sama, jos yritetään. Hyvää illanjatkoa ja ehkä kuulemme toisistamme. Ehkä joo. Hei hei. Oisinpa sniikki ja laittaisin tän videolle. Ois aika sniikki. Vois tehdä niin. Nyt vasta näkemiin täältä erää. Ai että mikä plääni. Se oli siinä.